No mehän ollaan vuosia jo tehty X-Bealin kanssa yhteistyötä ja autot on ollut toimivia ja palvelu on ollut priimaa. Ja mitä on pitää sanoa? No niin, otetaan vielä kerran uudestaan. Ja Mikko, vähän enemmän hymyä ensi kerralla. Ekasta päivästä lähtien on välittynyt sellainen lämmin henkisyys. Jos mun pitäisi kuvalla X-Bealia yrityksenä, niin se olisi energinen, asiantunteva, pähkinäinen, ihmisläheinen. No, X-Beal on kaikin puolin erilainen ja no, ihan huippuautokauppa. Yes, vähän piti puristaa, mutta saatiinhan mä se maaliin. Ha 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 ha!